Hei, olen Tuomas Soikki. Tänään vilkaisemme hieman Evolutionin valmistamaa Rake 8 puukkosahaa. Suomessa Evolutionin maahantuo Fintools Oy. Löydätte linkin kuvauksesta. Paketissa tulee kätevä kantalaukku, tietysti manuaali. Itse koneen lisäksi siinä on 4 erilaista terää. Tuorelle puulle, kuivalle puulle. Sitten yleiskäyttöterä puulle sekä metallille sekä pelkästään metallille tarkoitettu hienompi terä. Tänään kokeilemme hieman metallin leikkausta. Minulla on nimittäin vanha trampoliini, jonka haluaisin käyttää uudelleen. Katsotaanko mitä siitä saadaan.